Hei kaikki! Tänään selitän, miten käytät Gemovia -työkalua, jonka avulla voit luoda Pictoreplay-tyylisiä videoita ilmaiseksi tekoälylle. Monikielisessä versiossa aloita valitsemalla kieliskriptille, jonka haluat luoda. Tässä esimerkissä luomme suomenkielisen skriptin. Tehdään video nimeltä Marie Antoinetten teloitus. Kuningatar kadoksissa vallankumouksen myrskyssä aloitan käsikirjoituksen heti. Skriptin luomiseen on 2 tapaa. Ensimmäinen on otsikosta, syyttä vain videosi teema, ja Gemini CLI tekoälytyökalu luo skriptin automaattisesti sen otsikon perusteella. Toinen on asiakirjasta, määrite tekstiedosto tai PDF, ja skripti luodaan sen sisällön perusteella. Voit myös lisätä valinnaisia ohjeita Gemini CLI-lle, kuten miten skripti tai kuvakehotteet tulisi luoda. Tässä esimerkissä skriptikehote on asetettu itsemme lauseeseen ja kuvakehote Pixar-tyyliin. Gemovie-asennusohjelman linkki on sisällytetty alla olevaan kuvaukseen, joten lataa ja kokeile sitä. Skripti on nyt luotu. Seuraavaksi luomme kohtaukset. Kun skripti on luotu, skriptirivit ja vastaavat kuvakehotteet näytetään jokaiselle kohtaukselle. Tämän skriptin perusteella luodaan kertomus ääni Chatterbox TTS -jonisynteesimoduulin avulla. Jos erityisiä asetuksia ei ole käytetty, käytetään oletussääntö. Vaihtoehtoisesti, jos annat WAV-tiedoston, joka sisältää noin 2 sekuntia jönt, kertomus kloonataan vastaamaan sit jo önt. Voit myös settä jönen voimakkuutta ja nopeutta liukusjetimille. Kuvakehotessa rakkeessa voit määrittää, miten kuvat luodaan ImageFX tekoälyn kuvageneraattorilla. Ennen kohtausten luomista ImageFix on asetettava napsauta painiketta, jossa lukee aseta ImageFix-istuntotunnus. Tämä avaa ImageFX-sivun selaimessasi. Kirjaudu ensin ImageFX-ben Google-tilillesi. Avaa kehittäjätyökalut, kopioi istuntotunnuksen arvo ja liitse valintaikkunan syytekenttään. Yksityiskohtaiset ohjeet annetaan dialogissa, seuraa niitä vain syyttöksesi tunnuksesi. Ilman Church-asetusta kuvan luominen ei ole mahdollista. Kun istuntotunnus on asetettu, voit aloittaa kohtausten luomisen. Luodaksesi kaiken kerralla napsauta Generoi kaikki kohtaukset. Kohtaukset luodaan yksi kerrallaan järjestyksessä alkaen kohtauksesta yntö. Kun kohtaus on luotu, toistopainike tulee saataville. Napsauta toistopainiketta esikatsellaksesi videon ja tarkistaaksesi, ovatko kertomus ja kuvat oikein. Nyt tarkastellaan jokaista kohtausta yksi kerrallaan. Marie Antoinette Ranskan viimeinen kuningatar kohtasi loppunsa giljotiinissa 11. lokakuuta 1732 Kamandas vallankumouksen raivotessa. Hänen tuomionsa oli sinettyity syytyksille maanpetoksesta ja moraalittomuudesta, jotka kumpusivat syvästä kansan vihasta monarkiaa kohtaan. Viimeisenä aamunaan hänet kuljetettiin avoimissa rattaissa läpi Pariisin katuja piukkaavien väkijoukkojen saattelemana. Kuningatar kerran Euroopan muodin ja ylellisyyden ikoni oli nyt pukeutunut vaatimattomaan valkoiseen mekkoon, hiukset lyhyiksi leikattuina. Hänen arvokkuutensa ja tyyneytensä viimeisin hetkinen herättivät jopa hänen vihamiehessä kunnioitusta. Saavuttuaan vallankumouksen aukiolle hän nousi rohkeasti mestauslavalle. Hän pyysi vahingossa anteeksi pyyveliltä astuttuaan temmen jalalle osoittaen käytöstapoja loppuun asti. Giljotiinin tere iski nopeasti peittoen yhden aikakauden ja symboloiden vanhan hallinnon lopullista romahdusta.
Hänen kuolemansa jätti pysyvän jäljen historiaan muistuttaen vallan hauraudesta ja vallankumouksen armottomuudesta. Maria Antoinetten tarina on traaginen kertomus kuningattaresta, joka kadotti kosketuksensa kansaan ja maksoi siitä kalleimman hinnan. Kaikki kohtaukset on nyt luotu. Lopuksi yhdistämme luodut kohtaukset. Celle voit listetty BGM, Jöseke avauksen ja lopetuksen. Kun olet valmis, napsauta yhdiste kohtaukset painiketta. Temppy on Gemovien perusvirta. Koska skriptin luominen, jonen synteesi ja kuvien luominen ovat kaikki automaattisia, voit luoda videoita tehokkaasti ilmaiseksi rajoitettu vain ideoillasi. Varoituksen sana, Gemini, Siily ja ImageFX Olle on molemmilla päivittäiset ilmaiset käyttörajat. Jos ylityt rajan, tapahtuu virheitä, joten odota seuraavaan päivään jatkaaksesi. Lisäksi ImageFX ei salli kehotteita, jotka rikkovat Googlen sisältökäytäntöä, kuten väkivaltaista, seksuaalista, tekijänoikeuksia rikkovaa tai yksityisyyttä rikkovaa materiaalia. Vältä sellaisia kehotteita kuvia luodessasi. Gemovie-asennusohjelman linkki on kuvauksessa, joten kokeile sitä. Nyt nauti valmista videosta. Marie Antoinette Ranskan viimeinen kuningatar kohtasi loppunsa giljotiinissa 11. lokakuuta 1732 kamandas vallankumouksen raivotessa. Hänen tuomionsa oli sinettyity syytyksille maanpetoksesta ja moraalittomuudesta, jotka kumpusivat syvästä kansan vihasta monarkiaa kohtaan. Viimeisenä aamunaan hänet kuljetettiin avoimissa rattaissa läpi Pariisin katuja piukkaavien väkijoukkojen saattelemana. Kuningatar kerran Euroopan muodin ja ylellisyyden ikoni oli nyt pukeutunut vaatimattomaan valkoiseen mekkoon hiukset lyhyiksi leikattuina. Hänen arvokkuutensa ja tyyneytensä viimeisin hetkinen herättivät jopa hänen vihamiehessä kunnioitusta. Saavuttuaan vallankumouksen aukiolle hän nousi rohkeasti mestauslavalle. Hän pyysi vahingossa anteeksi pyyveliltä astuttuaan temmän jalalle osoittaen käytöstapoja loppuun asti. Giljotiinin tere iski nopeasti peiktöön yhden aikakauden ja symboloiden vanhan hallinnon lopullista romahdusta. Hänen kuolemansa jätti pysyvän jäljen historiaan muistuttaen vallan hauraudesta ja vallankumouksen armottomuudesta. Maria Antoinetten tarina on traaginen kertomus kuningattaresta, joka kadotti kosketuksensa kansaan ja maksoi siitä kalleimman hinnan.